Oskari Mörö, tässä on Etelä-leirin menossa jälleen kerran. Tuttu tilanne sinulle. Miltä asiat näyttävät nyt tänä keväänä? No, tällä hetkellä näyttää ihan tosi hyvältä oikeastaan, että saanut nyt määrällisesti eniten juostua ja nimenomaan juostua eikä korvaavilla tehtyä niin enemmän mitä nyt pitkää aikaa. Et toki vielä on vähän sellainen dieselmäinen olo päällä, että ei ole vielä niin kuin irtiotto, ei ole sitä parasta mahdollista, mutta toisaalta kausi on tosi pitkä ja pääkisat syys-elokuun taitteessa vasta, niin tässä on vielä aika paljon aikaa hioa sitä irtiottoa ulos. Käydäänpä vähän läpi tätä tilannetta. Mikä kaikki on niin kuin muuttunut viime syksystä lähtien? No joo, toki kun tullut valmennuksellisia uusia kuvioita mukaan siihen, niin se tuo aina omana. Ei nyt tietenkään kaikkea kannata suht hyvin tähänkin asti tulosta saanut, niin ihan turha lähteä niin kuin koko palettia muuttamaan, mutta siinä on tullut vähän lähinnä tuon lonkankin takia niin vähän niin kuin juoksutekniikkamuutosta pyritty vähän hakemaan rullaavammaksi, ettei tule sitä törmäystä, joka rasittaa sitä lonkkaa aina paljon. Ja aitomisen kanssa on oltu aika tarkasti suunniteltu, milloin aidotaan ja missä aidotaan, että haettu niitä lämpimille leireille sit enemmän niitä hommia. Ja totta kai kaikkien tekniikkamuutosten sisäajaminen vie aina aikaa ja aluksi tuntui vähän jopa turhauttavaa. Tuntui niin kuin raskaammat kaikki perusasiatkin, mutta nyt ainakin henkilökohtainen mielipide, että alkaa pikkuhiljaa loksahtelee kohilleen ja saa hommat niin kuin pelittää. Ja totta kai sitä huippu-urheilijana haluaa tehdä kaikki asiat niin kuin maksimaalisen hyvin, niin sen takia otettu myös ravintoasioita enemmän nyt käsittelyä siihen ja haluan tietää, millainen henkilö mä oon ja mikä mulle sopii, niin täysin mulle tehdyin testien perusteella sitten vähän haettu lisäravinne ja ravintopuolta niin kuin kuntoon kunnolle tietää, että mitä kannattaa välttää ja mitä kannattaa syödä, että saa tarpeeksi energiaa ja hyvää energiaa. Niin. No jos mennään vähän syvemmin tuohon juoksutekniikan muutokseen. No joo, periaatteessa niin kuin drillien ja koordinaatioiden pohjalta lähdetty rakentaa sitä askelta vähän niin kuin hakemaan sen rullaavammaksi ja totta kai se vaatii sitten myös, että pitää olla niin kuin, se rentous pitää säilyä siellä ja sitten toki kun lähdetään vähän niin kuin muutoksia tekee ja juossut tietyllä tavalla ennen, niin se rentous ehkä siinä oli vähän niin kuin hakusessa aluksi, mutta nyt tuntuu taas sitten, että alkaa kun vähän vauhtia lisätty, niin alkaa niin kuin tuntua luonnollisemmalta. No miten tuossa valmennuksen kokonaisuudessa, rytmityksessä ja sisällössä? Paljonko siinä on ollut muutos? No varmasti määrällisesti nyt toki on pystynyt juosta enemmän, niin on myös juostu enemmän. Ja mikä on mun osalta aika tärkeä asia, että saanut juosten sitä pohjaa rakennettua. Että siihenkin se avainasia on ollut se lonkkaongelmien ollut vähäisempää niiden kanssa painiminen ja saanut sellaisen kokonaisehjän kauden tähän mennessä, että pieniä vaivoja silloin tällöin, mitkä kuuluu asiaan, mutta ei sen, niin kuin, sen isompaa ja niin määrällisesti muuten pidetty tiettyjä asioita, mitkä mulla on toiminut ennenkin, niin mukana ja sitten pienillä lisätvisteillä ja tekniikkajutuilla niin lisätty sitä voimapuolella vähän erilaista ärsykettä. Ja kaikki erilainen ärsyke on aina toki, kun mitä vuosia tulee lisää, niin tärkeä homma, että oikeasti voi kehittyä, niin itse on ainakin ottanut positiivisen mielin ja homma toiminut tosi hyvin, että siinä on kaksi kovaa suunnittelijaa ja tekijää, Mikke ja Petra taustalla, niin hyvillä mielin päässyt kautta viemään läpi uusien tuulien kanssa. No jos nyt sitten kurkistetaan pikkusen tuonne kesään, siellä Dohan maailmanmestaruuskilpailut ovat vasta syksyllä, mutta että elokuussa suuri osa niin sanotusta tärkeistä kilpailusta, mutta millaisiin stepein tässä edetään kesään ja kilpailukauteen? No joo, toki kesä on erittäinkin mielenkiintoinen sen suhteen, että on arvokisat noin myöhään ja sitten aletaan Tokion olympialaisen rankingpisteet keräämään todenteolla vasta elokuusta alkaa, että kyllä se niin kuin on suunniteltu näin, että alkukauden kisat menee aika lailla treenikisoina, mitkä on mulle tosi tärkeitä siinä mielessä, että viime kausi jäi torsoksi, niin että saa sitä rutiinia siihen aitarytmiin ja muuhun kilpailuvauhdeilla. Niin. Miltä tuo alkukesä ja kesä näyttää, jos kaikki sujuu hyvin? En nyt lähde mitään aikoja heittelemään tähän tauluun, mutta ei varmasti ennätyskunnossa niin kuin alkukesästä tuu ole, mutta Paavo Nurmi Gamesissa haluan olla kunnossa ja se on ihan niin kuin
huippukisa ja haluaa siellä kotiyleisöllekin antaa hyvää tulosta. Ja totta kai mä pyrin siihen, että lähenee ne 50 lukemat jo alkukaudesta ja sitten aletaan kiristää ruuvia, kun on sen aika. Et nyt on tärkeää, että pääsis terveenä sinne radalle nauttimaan siitä, mitä oikeasti haluaa tehdä, niin